mä kala vai olenko mä kärme? Se on kova pala, kun saavuttaa mut tulta löydy, hei. Olenko mä kala vai olenko mä kärme? Se on kova pala, kun saavuttaa mut tulta löydy, hei. Ei löydy, ei. Ensin tuli lohi, se taiskin uida ohi. Sabeli, mitkä evät mun päässä roikkuu levät. Ciao, ciao, chappeli, eihän tässä trappeli. Meitsi onkin molempi, mä olen lohi, kärme, leopold. Ciao, ciao, chappeli, eihän tässä on trappeli. Meitsi onkin molempi, mä olen lohi, kärme, leopold. Joo. Leopold, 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 Leopold. Mulla traveli. Heihän. Ai terve. Hei vaan kaikki muksut ja muksumieliset täällä, Tauno koiraa, ei näy eikä näy kamalaa otustakaan. Nimittäin äsken luulin tuolla nähneeni Tauno koiran ja kamalan otuksen, mutta eihän ne voi täällä olla, kun ei täällä ole 50 vuoteen ollut enää ketään. Vai voiko? Ehkä käyn vielä tarkistamassa. Pieni hetki. Ei näy ketään, ei näy ketään. Hei, nimittäin itse tapasin Taunokoiran aikoinaan Grönlannissa. Siellä oli koirien rekivedon ja toisaalta lohikäärmeiden valjakkovedon mestaruuskilpailut, jonka muuten me lohikäärmeet voitimme yhdellä hännän mitalla. No, asiasta toiseen. Nyt te nimittäin saatte katsoa Taunokoiraa ja kamalaa otusta yhtä aikaa. Sillä aikaa, kun minä tässä vähän huilaan ja kerään voimia, kun vieläkin pumppu hakkaa, kun pelästyy niin kamalasti. Taunokoira ja kamala otus. Taunokoira löysi aamukävelyllään kukkasen ja haistoi sitä. Pane se takaisin, se on minun. Puusta loikkasi kamala otus ja Tauno lähti käpälämäkeen. Tauno juoksi ja juoksi, ja otus juoksi perässä. Lähistöllä oli onneksi linna, ja Tauno juoksi sen ovesta sisään. Tauno läähti oven takana, kun portaista kuului askelia. Kuningas oli tulossa katsomaan, mistä meteli johtui. Anteeksi nyt vaan, mutta mitä te minun linnassani teette? Anteeksi vain teidän ylhäisyytenne, mutta kamala otus ajaa minua takaa. Kuningas huokaisi. Se otus on majailut minun maillani jo kauan. Sinulla oli onnea, se nimittäin syö koiria. Katsotaanpa, saisiko ritari Peitsi sen ajetuksi tiehensä. He menivät varovasti ulos ritari Peitsen luo. Kamala otus nukkui puun juurella. Hyökkäykseen! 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 Ai niin, minäkö? Tosiaan. Charged.
Apua! Varokaa nahkaanne! Paras ritarinikaan ei saa ajetuksi sitä pois. Minäpä tiedän, miten siitä pääsee eroon. Tuokaa keihäitä, tikareita, tykkejä, kuulia ja koiran kokoinen harniska. Ei mitään sellaista. Tuokaa minulle iso purkki, jossa on vähän hilloa. Tauno sai hillopurkin ja vei sen ulos. Kohta koko valtakunnan kaikki kärpäset pörräsivät purkissa. Tauno pani purkin kiinni ja vei sen ritarille. Vie sen naapurikunnan maille. Entäs se kamala otus? Kohta näet. Samassa kaikki valtakunnan linnut lensivät heidän ohitseen. Linnuthan syövät kärpäsiä, joten ne olivat matkalla naapurikunnan maille syömään. Seuraavaksi juoksivat ohi kaikki kissat. Ne ajavat takaa lintuja. Seuraavana olivat vuorossa koirat. Nekin menevät naapurikuninkaan maille. Ja lopulta ohi rymisteli kamala otuskin. Niin, ja koska kamala otus syö koiria, sekin on matkalla naapurikuninkaan maille. Ja kuningas oli niin mielissään, että kiinnitti Taunon kaulapantaan kultaisen mitallin. Tauno kiitti ja lähti jatkamaan matkaa. Tauno mietti itsekseen, että mitähän naapurikuningas nyt tuumii. Sitten Tauno hymyili ja poimi kukkasen. Se kamala otus meni sinne naapurikuninkaan maille. Kyllä ne keksi hienon juonen. Kyllä se Tauno koira osaa. Ai että nyt kun tuli otettua torkut, niin alkoi kyllä huikoma. Kyllä on nyt niin kamala nälkä, että kielikin on ihan mälkä. Hei, nytpäs minä tiedän. Minä taidankin lähteä etsimään itselleni vähän eväspalaa, ja sillä aikaa te voittekin katsoa Felix-kissan seikkailuja. Felix kohtaa tässä osassa menninkäiset. Menninkäiset on oikein mukavia pikkuotuksia, mutta ne on kovin arkoja. Niitä pitää lähestyä varovaisesti. Me lohikärmeet olemme kyllä menninkäisten hyviä ystäviä. Niin että nyt tulee sitten Felix-kissa ja menninkäiset. Felix-kissan seikkailu. Sisään.
Oletko sinä Felix salapoliisi? Miksi ihmeessä et tullut ovesta? Menninkäiset eivät koskaan kulje ovista. Istu alas ja kerro huolesi. Niitä minulla kyllä onkin. Viime yönä me menninkäiset istuimme ihan rauhassa polttelemassa piippua, kun yhtäkkiä kuulimme aivan kamalaa karjuntaa. Ensimmäisinä jäivät kiinni Muuriainen ja Pikku Pyy. Mitä sitten tapahtui? Hirveitä. Ne panivat pystyyn ansoja. Apua. Ouch. Ja saivat kiinni vielä useampia. Juuri niin. Käyttivät vielä kärpäspaperiakin. Miksi ne teitä jahtaavat? Lue siitä. Menninkäisen johtajalle. Olemme vanginneet 16 menninkäistä. Vapautamme heidät 16 kultaruukullista vastaan. Toimikaa nopeasti. Miksi juuri kultaruukullisia? Heillä on sellainen laki. Jos menninkäinen jää kiinni, hänen on vapautuakseen maksettava ruukullinen kulta. Älkää maksako niille roistoille. Kyllä minä jotain keksin. Sinä olet kunnon kaveri, mutta nyt minun on mentävä. Voit aloittaa meidän metsäaukealtamme. Mutta eihän minulla ole lattialuukkua. On kyllä, jos tarvitaan. No niin, täällä ollaan. Pitäisi löytää johtolanka. Ansa laukesi. Katsopas, miten iso menninkäinen. Selvä juttu, köysiin vaan. Ei, Felix. Teidät on pidätetty, roistot. Felix ei onnistu. Nyt oletkin kiipelissä, oikein rapumerrassa. Selviytyykö Felix Katalien rosvojen käsistä? Se selviää tuota pikaa tällä samalla kanavalla. Felixin seikkailut jatkuvat. Saa se nähdä, kuinka kissan käy. Usko jo, että joudut vaikeuksiin, kun pistät nenäsi meidän asioihimme. Mutta tehän nappaatte menninkäisparkoja saadaksenne kultaa. Itsehän he ovat sellaisen lain keksineet. Kysy vaikka. Niin se on. Jos menninkäinen jää kiinni, hänen on maksettava ruukullinen kultaa vapautuakseen. On väärin viedä heiltä kaikki heidän kultansa. Mutta tuottoisaa se kyllä on. Nyt olemme turvassa. Felix panee ne rosvot kuriin. Oh boy. Tuolla on kokonainen lauma menninkäisiä. Sen kun menee ja pyydystää. No, mitäs tässä sitten enää odotetaan? Saatte vielä maksaa tekosistanne. Jau! Wow!
niin ollaan. Sama täällä. Milläs minä tästä rapumerrasta pääsen? Yritä viheltää kuin lintu. Se on menninkäisten päällikön kutsumerkki. Näinkö? Herttinen sentään. Oletpa pulaan joutunut, mutta minäpä yritän vapauttaa sinut. Sitten Felix voi vapauttaa meidätkin. Menninkäiset eivät voi itse sitä tehdä. Kumarruhan vähän, niin pannaan toimeksi. Ja sitten vapauttamaan loput menninkäiset. No nyt ne ovat kaikki kiikissä. Ja jokaisesta saamme ruukullisen kultaa. Ei tipu kultaa, minä vapautan heidät. Ei. Ei, ei, ei. Valmiina ollaan. Apua, sinähän menee meidän kultamme. Nyt annetaan niille oikein isän kädestä. Au! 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 Ouch! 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 Dai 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 da pam pam pa. Ai ai. Terve, terve taas. Innostuinkin tässä valmistamaan juuri menninkäisten lempiruokaa, joka muuten on myöskin itseni lempiruokaa. Se on ruokamulta keittoa. Täytyykin laittaa vielä ripaus ruokamultaa mausteeksi näin. Ihanaa ruokamulta keittoa. Ja sitten vaan maistelemaan. Erittäin oivallista soppaa. Hei kuulkaa. Olin kuulevinani jostain tuolta kauempaa lehmän ammuntaa. Olisikohan niin, että Maija Muumuu olisi nyt seuraavana vuorossa? Maija Muumuu on minun suureja suosikkiani. Okei, olkaa menneeksi, Maija. Astu lavalle. Padam, pam, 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 padam, padam, Maija Muumuu. Maija Muumuu ja intiaani. Thank you.
Tässä sitä ollaan. Linnan yksinäinen vartija. Toista se oli, kuulkaa, ennen vanhaa. Siihen aikaan, kun me toimimme päätoimisesti linnan vartioina, tuossa vallihaudassa aikoinaan asui meitä lohikäärmeitä useampiakin. Tämä on meidän suvun lippu, joka siinä lepattaa. Siellä sitä vaan vahdiskeltiin. No nykyäänhän tuo hauta on ihan kuivunut. Ei siellä ole kuin pieni läätäkkö, josta minä sitten käyn onkimassa pikkufissusia soppatarpeiksi. Hei, näistä taisteluista tulikin mieleeni. Nimittäin Kippari Kallela oli erittäin tukalat paikat Alibaban ja 40 rosvon kanssa. Minä toivotan Kippari Kallelle onnea ja ryhdyn myös vahtimaan linnaani. Katsokaa te Kippari Kalle ja Alibaba. Ja Alibaban 40 rosvoa. Ovet lukkoon nyt, laittakaa. Abu Hassan kun ratsastaa. Pileskelkää kun ratsun selkään Abu Hassan käy rosvoineen. Vaimot, lapset ja kullankin. Ryöstän teiltä mä kuitenkin pois alta vaan tässä matkallaan Abu Hassan on rosvoineen. Hassan. Mä vahvin ja paras, on mahtavaa varas se kerralla. Uskokaa Abu Hassan. Mä voimaa uhoon ja kaiken mä tuhoon, mä kauhu oon. Erämaan. Mä sen oikein käännös.
Oi, kun... Sä oot sit niin komee. STT:n uutisia. Abu Hassanin rosvojoukko on liikkeellä. Missä? Tuolla päin. Kiitos. Nyt vauhtia. Hei, odottakaa minua. Tää on miesten hommia. Suutan olla sankareita ollaan. Mennääs tosta kulman ympäri. Näin. No, mikäs nythän? Jotain vikaa masinassa. Jo on hiekkaranta, kun ei rantaa näy missään. Pitäisiköhän aukota vaikka hiekkaleivoksia? Voi harmi. Älä sinä niistä piittaa. Kangastus se vaan oli. Hei sen kummempaa. Lepo. No niin, tulihan sieltä se vihreä valokin. Nyt kuulkaa, kylmä suklaajuoma tekisi Edwardia. Hei, olkaneiti väsähti. Hop, kuono pystyyn. Etu, meidän pitää pelastaa naiset ja lapset rosvojen kynsistä. Akkuhan täältä on pois päästä. Vettä ylös siitä. Annas kun Kalle järjestää. Oi, täällä on hyvä. Blub, blub. Ei, ja käännetäs välillä. Talo tarjoaa. Nyt pitäis sitten lähteä niitä rosvoja etsimään, mutta ensin hörpätään kuppi kahvia. Ihanaa! Onpas lääniä! Missäs kaikki piileksi? Eiks täällä ole tarjoilijoita? Tarjoilijaa! Hei! Mitäs tää nyt on olevinaan? On sitä parempiakin piirustuksia nähty. Kuinka päin tätä oikein katsotaan? Minä ymmärrän. Kuulkaas, minä en tästä kyllä tajua hyökkäsen pöläystä. Löytyyks täältä sapuskaa? No, nyt näyttää jo paremmalta. Tuokaa jotain purtavaa, kunhan ei ole kiviä. Jep. Nami. STT:n uutisia. Hälytys kaikkiin kaupunkeihin. Varokaa. Ovet lukkoon nyt laittakaa. Abu Hassan kun on ratsastaa. Piileskelkää, kun ratsun selkään Abu Hassan käy rosvoineen. Vaimot, lapset ja kullankin. Ryöstää teiltä hän kuitenkin. Pois alta vaan, kun matkallaan. Abu Hassan on rosvoineen. Hän on vahvin ja paras. On mahtava varas. Se uskokaa kerralla. Hän voimaa uhoo ja kaiken tuhoo. Hän on hirvittävä kauhu erämaan. Nyt kaikki siis paetkaa. Äkkiä pakoon, Abu Hassan on lähestymässä.
STT:n viimeiset uutiset. Nähassaan! Mä kauniin ja hurskaan kaiken murskaan ohi mennen vaan. Uhassaan! Äitinsä luokse, kaikki piilo juoksee, mä kauhu oon, erämaan! Oi. No. Nami, nami. No jopa nyt on kumma. Eihän tästä tule mitään. Oh, mikässä siellä? Hajappa. Tuuliko sen laki vei? Seis. Kuti tänne ja heti. Mitäs? Hei, jop, hei, jop. Vai yrität sinä estellä? Hop, hei, oh. Noin, voisitko tilata minulle taksin? Katsopas tätä, haha. Kappas, sinulla on miekka ihan käyränä. Annas kun autan. Oh, kuule sukko. Nyt katsotaan kuka on kuka. No mikä se siinä? Olisiko reumatismia? Olisikohan tästä apua? Mitä sä ja oikein yrität? Yritätkö tehdä minusta pellen? Älä vie sitä! Mikäs tuolla on? No eipäs ole enää! Kuules pikkumies, nyt menit vähän liian pitkälle! Jop, hop, mites nyt suu pannaan? No, kovasti on kittilät komeita juu, että silleen. No. Joo. Hop, hop, polle. Te köyhiksi jäitte, kun kaiken arvokkaan mä vein. Ei, no eikös tässä ole jo ihan tarpeeksi roikuttu? Noin. Pitää aina käyttää päätään. No, missäs niitä ruistuja nyt on? Aha, taksi. Seuratkaa tuota akrabadabraa. No, matkaan nyt. Nastalautaan. Ei tässä nyt tule aikaa hidastella. Hop, hop. Mikäs nyt vielä maksaa? No hei, ihme, ettei tässä päästä vauhtiin. Sullahan on lattajalat. Pontta pyttyy nyt ja jalkoja mahan alle. Ja sopuuttu vissin polttoainetta. Jo on tankilla koko ajan, juu sanoo. No niin, eiköhän nyt mennä kaasua. Hop, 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 hop. Ui, oho. Tämä on hyvä. Hoja, perässä vaan kaikki työtä. Sillä lailla.
Mehän päästiin niiden edelle. Antaa tulla vaan, yksi kerrallaan. Sesam, aukene! Seuratkaa minua! Oikene, hei odottakaa, hei... Seismo, mitä se nyt mahtoi sanoa? Sisko aukene, ei se ei onnistu. Hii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 
Lain mukaan joka paikassa pitäisi olla kunnon ovet. Onpa lulalla kokoa. Kipi. Siinä olisi pulkalle timantteja. Kipi. Ja. Missä siitä rosvoja nyt olisi? Jasi. Peskää. Jasi. Mitäs tämä on? Täällähän on varkaita. Nyt. Hei. Hop. Kuules, ukko. Ei ihmisiä sovi sillä lailla ryöstellä. Niin. Oho, sinä taas. Katsotaanpas, miten äijä käy. Teilläpäs on raskasta pyykkiä. Oho, kipparikalle kulta pieni. Hei. No nyt saat täyjä tuutia. Sinne meni. Hei, mikäs toivomus kaivos? En ehkä oo suuri, mut vahva kuin Murimäki parikalle on. No niin, rakkaat kaikki pikku mussukat. Nyt kun siellä ollaan istuttu niin tiiviisti näiden tarinoiden äärellä, niin seuraakin ohjelmassa Leopoldin liikuntavartti. Nouskaas kaikki ylös sieltä jakkaroilta siihen. Ja kääntykää näin mukavaan asentoon. Nostetaan kädet ylös. Sen jälkeen me lasketaan hitaasti alas. Näin. Sen jälkeen mennään polviasentoon. Ja siitä taitetaan mukavasti näin tällaisen lokoasentoon. Ja tässä olikin Leopoldin liikuntavartti tällä kertaa. Ai niin. Sillä aikaa, kun minä jatkan tätä kuntovoimistelua, niin te voittekin katsoa Superlepakon seikkailuja. Huuko Humpuukin, maailman hulluimman tiedemiehen salaisessa laboratoriossa, on koittanut suuri hetki. Mitä salaista tässä on, kun kaikki katselevat? Mutta viis siitä, jos tämä kultakone toimii, minusta tulee maailman rikkain ihminen. Kaikki, mihin kosken, muuttuu puhtaaksi kullaksi. Tuskinpa monostakaan näin kovasti jännitti, kun hän oli keksimässä monoa. Se toimii! Hyvästi rikollinen elämä! Nyt olen rikas! Minulla on nyt kaikkea paitsi käteistä rahaa. Katsotaanpa paljonko tästä kultaisesta kuumavesipullosta maksetaan.
Saatte tästä 2 markkaa. 2 markkaa kultaisesta kuumavesipullosta. Kultaa ja kultaa, ei sitä ole kuin ohut kerros. No, sitten on palattava rikoksen tielle. Superlepakko saa kuulla asiasta. Kuuma linja. Superlepakko täällä. Hullu tiedemies ryöstelee kauppoja ja pakkeja ja muuttaa kaikki, jotka yrittävät häntä estää kultapäällysteiseksi patsaiksi. Tulossa ollaan. Mutta ensin katsotaan, mitä yliäänitutka paljastaa. Superlepakon tutka. Hän muutti äänimerkin kullaksi. Nyt mentiin. Varo salaluukkua, Karate. Mutta mitä salaluukkua? Kyllä noin helppo ansa olisi pitänyt huomata. Näissä hommissa on pidettävä huoli siitä, että molemmat jalat ovat tukevasti maan pinnalla. Kullatusta superhiirestä saa nykyään hyvän paperipainon. Liian korkealla täytyykin tuoda kultakone paikan päälle. Myöhästyit. Kullattu Karate. Enpä teekään paperipainoa, vaan käytän teitä molempia kirjatukina. Kuka nyt auttaisi superlepakkoa? Vain kultasauva itse. Se osui Karateen ja muuttui bumerangiksi. Bumerangi! Bumerangista tulikin mieleen. Vaihdan kultakoneen navat keskenään, ja jos laskelmani pitävät paikkansa. Olen taas entiselläni. Nyt kaikki on taas järjestyksessä. Olen tuhonnut koneen ja nyt herätän kaikki taas henkiin. Myös Hugo Humpuukin. Ilman muuta. Harmi. Hän oli niin hyvä keulakoriste. Superlepakko. Yliäänikone. Nyt rikonkin äänivalli niin, että jysähtää. Superlepakko pelaa korttia uskollisen apulaisensa Karaten kanssa. Nostatko? Kuuma linjaa. Superlepakko, yliäänikone on rikkonut kaupungin kaikki ikkunat. Superauto tänne, Karate. Siinä menivät ikkunat. Mitäs nyt tehdään? Hankitaan uudet ikkunat. Kyllä nyt lasitehtaassa tilauksia riittää. Lasitehtaalla. Kelpaako tämä superlepakko? Kelpaa kyllä. Tilauksia, tilauksia. Päivää. Tarvitsen uudet lasit superautooni. Minulla on 2 miljoonan tilaukset jonossa. Antaa olla sitten. Mennään johonkin muualle. Senkin tunarit. Olisit katsonut eteesi, Karate. Sori, superlepakko. Minäpä näytän niille.
Huumuus laukaisi turvajärjestelmän ja avasi luukun. Onneksi autossa on salaluukku. Eiväköhän he ole jo kypsiä. Emme ollenkaan, mutta teidän tarinanne on lopussa. Paras antautua vaan. Turha yrittää, siipeni suojaavat minua kuin teräskilpi. No, entäs tämä sitten? Nestemäistä lasia. Täsmälleen, sitten vähän lasin puhallusta. Nyt lähdenkin tästä liiketoimille. Tämä on hätätilanne. Hätätilanteessa rikkokaa lasi. Onko tämä ihan varmasti hätätilanne? Siipenikärjet ovat timantin kovat ja timantilla voi leikata lasia. Että pomon pitääkin olla niin laiha. Hänet on löydettävä. Superhiiri syöksyy yliääneen. Mitä hänestä jäänee vai jääneekö mitään? Vai pääsit sinä läpi, mutta nyt kärvennyt. No mitä sille yliäänimiehelle tapahtui? Sai 20 vuotta pakkotyötä. Eipä taida 20 vuotta tuohon riittää. Ciao, ciao, traveli. Eihän mulla traveli. Ciao, ciao, traveli. Eihän mulla traveli. Ajaa. Oikeastaan mulla kyllä on yksi traveli. Arvatkaa mikä se on. No se on tietenkin se, että mä olen täällä aivan yksin. Toista se on superhiirellä ja karatella ja kumppaneilla. Niillä on aina kaikkia jänniä seikkailuja. Mutta hei! Jos teillä on ollut jotain jänniä seikkailuja, niin voisitte vaikka kirjoittaa mulle, niin ei tuntuisi olo niin yksinäiseltä. Kortteja saa lähettää ja miksei jotain kauniita kuvia vaikka minusta. Olisi aika mukavaa, nimittäin aika käy vähän pitkäksi, kun ei ole 200 vuoteen ollut ketään kenen kanssa ruupatella. Mutta palataan taas asiaan kuukauden kuluttua, joko? Ja lähettäkää niitä kortteja ja kirjeitä. Nyt mun on pakko lähteä, kuulkaa, iltavahdille. Täytyy lähteä tekemään tämä. Oho, tulikin tuo meidän ulmainen muuri tässä vastaan. Täytyykin kiertää se. Sitten ei muuta kuin hei hei, ai niin, se meikäläisen osoite tulee aivan tuota pikaa kuin taikaiskusta ruutuun, niin että hei vaan kaikkia, tavataan taas. Hei hei, en mä mikään linssilude ole enhän, hei hei. Nyt kuuli kiiru. Olenko mä kala vai olenko mä kärme? Se on kova pala, kun saputtaa mut tulta löydy, hei. Olenko mä kala vai olenko mä kärme? Se on kova pala, kun saputtaa mut tulta löydy, hei. Ei löydy, ei. Ensin tuli lohi, se taiskin uida ohi. Sabeli, mitkä eväät
mun päässä roikkuu levän. Ciao ciao chappelli, eihän tässä trappelli, meitsi onkin molempi, mä olen lohikärme Leopold. Ciao ciao chappelli, eihän tässä trappelli, meitsi onkin molempi, mä olen lohikärme Leopold. Joo. Leopold, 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 Leopold.